Tervehdys! Missä olit, kun Facebook meni rikki? No, itse olin tietysti Twitterissä, mutta kyllähän se somekansan perusturvaa jollain tavalla järkytti, kun Facebook ja muutama muu siihen liittyvä toiminto alkuviikosta hetkeksi kaatui. Oli vähän meno, niin kuin vuosituhannen vaihteessa, kun pelättiin, että Millennium yönä romahtaa suurin piirtein kaikki, että herra paratkoon, onneksi silloin ei ollut näitä Facebookia ja Twittereitä ja muita nykyajan härpäkkeitä, ja taisi Googlekin olla pelkkä iloinen pilke keksijänsä silmäkulmassa. Nythän tämä oli vähän niin kuin tämmöinen 6 tunnin elokapina. Erikoinen kinastelu yhteiskunnan avaamisesta ja koronarajoitusten purkamisesta sen kun jatkuu, vaikka varsin näyttävästi ministerit ovat maskinsa jo riisuneet ja ministerien matkailu, EU-matkailu, Välimertä myöten on tällä viikolla päässyt täyteen vauhtiin, jota aika vaikea on kuvitella, että tästä enää takaisinpäin tullaan, varsinkin kun pääministeri Sanna Marin varsin selkeäsanaisesti odotti, sanoi, että yhteiskunta ei voi jäädä odottamaan sitä, jos joku ei halua rokotusta ottaa. Mutta näitä totaalikieltäytyjiä on edelleen useita satoja tuhansia, ja kun nyt näyttää siltä, että tämänhetkinen 12-vuotiaiden rokotekattavuus on jossain 72% päällä, niin kyllä tässä jotain toimia varmaan tulee, että eiköhän se vaan sieltä kuulkaa se koronapassikin vielä tule. Mutta jos nyt jotain rajoituksia ehdon tahdon tullaan, niin kun nyt näyttää siltä, että vähän väärä jengi bilettää, niin säästetään nyt edes sentään, pidetään mummotunneli auki. Stora Enson ja Paperiliiton pään avaus työmarkkinoilla on nostattanut lähinnä pään aukomista, ja voi olla, ettei se päänavaukseksi oikein sitten muille kelpaakaan, vaan tässä täytyy odotella teknologiateollisuutta, jonka neuvottelut eivät oikein ole vielä edes käynnistyneet. Ja kiire on, sillä marraskuun lopussa menee Teknon sopimukset umpeen. Saa nähdä, mitä sieltä sitten on tulossa, mutta mielenkiintoista on tietysti nähdä, että kelpaako Stora Enson sopimus muille metsäalan firmoille. Sitäkin saamme tässä jännitellä ja ihmetellä. Tampereella Uros Live-areenan nimestä on herännyt taas uusi keskustelu, kun näyttää siltä, että tämä Uros-organisaatio joutuu hiukan selittelemään velka-asioitaan. Kaikkihan me muistamme tietenkin, mistä tämä lyhenne tulee. Siis sehän on Universal Roaming Solutions, mutta jos nyt kävisi niin, että tuon areenan nimi joudutaan vaihtamaan, niin sellainen pikkuuutinen oli tässä viikolla jo, että sinne on tulossa Eppu-aitio, ja siitä on aika lyhköinen matka siihen, että koko roskan nimeksi tulee vielä Akun tehdassali. Mutta se jää nähtäväksi, sillä lauantaina on pelipäivä, ja se on tietenkin taas juhlapäivä. Oi Suomi on! Oi Suomi on niin